tänne ja kato. Tietääks Marko siitä päätöksestä? Tuolla Aleksis Kimenpatsalla, kun toi sama jätettiin, toihan on ihan täysin sama, niin silloin vaan muutettu päivä. Niin se siirto loppui sen takia, koska se on mielenosoituslaki vastaan. Joo. No, mutta kuitenkin sama. Joo, odota, saanko mä soittaa sulle takaisin, niin mä yritän puhua. Kello 12. Okei, tehdään näin, kiitos. Joo, mutta jos kato sopimuksista puhutaan, niin pitää sopimuksia molemmin puolin. Tässä on ollut viime yönä ilmeisesti aika paljon häiriötä nyt näiden leirien kesken. Tässä on niin pakko tehdä joku ratkaisu, että ei tää poliisi voi koko ajan juosta. Hei, nyt on ongelmana se justiin ollut, että meidän porukan ei tarvitse kuin kävellä lähellä, niin suvakit soittaa teille heti ja te tuutte kuin pavut sieltä saman tien. No mä tiedän ihan. Teidän kaverit tuli tähän syyttämään, että meidän kaverit on käynyt häiritsemässä. Ja 2 kaveria, kun ne on siirretty tuohon aidan viereen, kun me ei muualle voida teidän antamalla luvalla siirtää meidän alueet. Ne seisoi tossa. Mä sanoin niille partiomiehille, että tossa on ne kaverit, ne ei ole meidän miehiä. No, ja meidän miesten kanssa ei ole minkäänlaista häiriöä ollut suvakkileirin kanssa. Koska homman nimi oli eilenkin niin, että kun nämä käveli katsomaan, kun se mustateltta pudotetaan, sieltä soitettiin heti teille. Mutta kuitenkin tällainen päätös on tehty, että tää leiri toivottaisiin, että tää menisi niin kuin nätisti. Joo, mutta häiriöhän tarkoittaa sitä, että siellä menee häiritsemään heitä. Mutta kun jos täältä sivusta kuvaa sitä, kun ne purkaa sitä telttaa, se ei ole häiriö. Mutta nämä suvakit oli silloin soittanut välittömästi. Nyt on päätös tehty. Samalla lailla teidän päätös oli tehty tuossa Kivenpatsaan. 3 tuntia. Niin kyllähän tässä nyt pitäisi antaa niinku vähän enemmän aikaa. Tää ei ole edes 3 tuntia. Oletteko te tehnyt vielä mitään? Kyllähän me ollaan, mutta me odotetaan, että Marko tulee. Me ollaan tehty se, että me voi ollaan soittaa silleen ja sanoa. Ja jos Marko on teidän nokkamies, jos se sanoo teille, että ruvetkaa purkaa, niin... Sitten se on, mutta hei, nyt ajattelen ihan loogisesti. Te tuutte 10:09 ja annatte 10:09 ja annatte tää käsky. Ja 3 tunnissa meidän pitäisi. Ei, antakaa nyt edes teoreellinen mahdollisuus vaikka 6 saakka. No, tässä on se idea, että tällä hetkellä... Mutta hei, nyt mennään ihan loogisesti. Te tuutte aamulla silloin, kun jätkät on nukkumassa tai on töissä. Ja sitten sanotte, että 3 tuntia aikaa. Ette teette varmasti sitä sillä matuleirillä, sillä silloin teillä on koko kirkko- ja suvakkipastori teidän perseessä kiinni. Ei tää ole oikein. Tähän piti olla oikeudenmukaista. Mä en teitä kato syytä millään tavalla, mutta homman nimi on tää, että teikäläiset tietää, että mä oon täällä Markon jälkeen seuraava. Ja mä lähdin aamulla tosta. Mua jäi hirveästi hämää, kun tuolla seisoi teidän autossa. Pykälässä katteli, kun mä kävelen rappusi ylös. Noin tunti sen jälkeen mulle ilmoitetaan, että tänne on tuotu paperi. Joo. Herää kysymys, että miten niin nopeasti se paperi ilmestyy tänne, kun mä oon lähtenyt pois täältä? Oletko se partio edes tiennyt siitä paperista, kun toiset on tuonut sen paperin? Älkää nyt viittikö ihan oikeesti pitää pellenä meitä. No, mutta kuitenkin nyt sen puhelun jälkeen, kun tää meidän kaveri soitti mulle. Vieläkin olisi aikaa aloittaa tekemään. Hän kun soitti meille, mikä on aamuvuoroinen vastaus. Nyt me ollaan, minä ja Erik on seuraavat, jotka on tähän ryhmään. Joo, mä kuulin jo sen. Niin, nämä muut on vieraita. Joo. Taponen sanoi, että meidän pitää nää laittaa tekemään, että teitä on tarpeeksi miehiä. Mä sanoin, että ei me voida niitä vieraita, jotka käske kantaa mitään kamoja. Meidän pitää saada oma porukka ensin. Niin, sillä periaatteella on ollut pyytää teitäkin mukaan kantamaan. Niin. Se voi olla, että me jopa joudutaan osallistumaan tähän, jos ei ole ruvettu tekemään mitään. Joo, mutta nyt mä en ymmärrä sitä logiikkaa tässä. Niin, mutta me lähdetään nyt jatkaa ja hyvää päivänjatkoa teille ja toivotaan, että 12 mennessä olisi siirtynyt leiri. Minkä takia tää Taponen ei sitten vaatinut... Minkä takia ei maanantaina tarvitse 3 tunnissa siirtää, vaan he saa vielä lisäjatkoa. Mä kysyin, mutta hän sanoi, että sillä noitten leirillä ei ole mitään tekemistä meidän leirin kanssa.